Se on maanantaita. Tässä viikon ensimmäinen 7 News. Aiheena tänään Heikki Kovalainen ja Kimi Räikkösen kalsarit ja suosikkiräppäri Cheek. Tanssii tähtien kanssa huipentui eilen jännittävään finaaliin, kun Raquel Ignell ja Manuela Bosco taistelivat kilpailun voitosta. Loppujen lopuksi Raquel vei voiton kotiin. Huomenna on ilmeisesti vapaa päivä. Voi juhlia tänään myöhään. No se on niinku semmonen, joo, puolittainen vapaa, että ei, kyllä kotia on mentävää kuitenkin jossain vaiheessa. Me ei voi niinku sille tehdä jää. Muuten lähtee semmonen ränni päälle. Manuela, sulla on vauveli tulossa, niin kuinka paljon se vaikutti tähän tanssiin? No positiivisesti. Hyvin. Paljon. Uskon. Joko tiedät, kumpi on tulossa? No, se jääköön salaisuudeksi. Eli tiedät. Jahas, jahas. F1-kuljettaja Heikki Kovalainen lisäsi Twitterinsä kisatunnelmia Austinin GP:stä. Heikki lisäsi sivustolle kuvan, jonka mukaan hän oli ajanut kilpailun sairaslomalla olevan Kimi Räikkösen alusvaatteessa. Räikkösen kisa-asu ei tuonut Kovalaiselle toivottua onnea, sillä Heikki sijoittui Grand Prixissa sijalle 14. Seiska on syksyn aikana paljastanut, ketkä kaikki nähdään tulevalla viidakon tähtöiset kaudella. Seiskan tietojen mukaan viidakkoon suuntaavat DJ Suvi Pitkänen, kohublondi Marianne Kallio, kauneusyrittäjä Tiina Jylhä ja Miss Helsinki-kaksikko Kelly Kalonji ja Katrie Dahler. Tuoreimpien tietojen mukaan viidakon tähtöisen tittelistä taistelee myös missikaunotar Laura Ahola. En mä oikein voi puhua siitä yhtään mitään. Suosikkiräppäri Cheek on pitänyt suomalaisia jännityksessä, sillä hän kutsui viime viikolla median edustajat mysteeriseen lehdistötilaisuuteen. Tilaisuus järjestetään huomenna Helsingissä Hotelli Kämpissä. Seiska odottaa lehdistötilaisuutta niin innoissaan, että meidän oli pakko päästä tapahtumapaikalle jo tänään. Me ollaan parhaillaan Camp Gallerian peilisälössä tsekkaamassa tilaa, jossa Cheek vetää huomenna 2 tunnin mittaisen tiedotustilaisuuden. Kukaan ei oikeastaan tiedä mistä on kyse, mutta kaikkea hurjaa on spekuloitu. Muun muassa, lähteekö Cheek poliitikon uralle vai vaihtooko hän laulukielensä englanniksi. Twitterissä pyörii jopa hashtag Cheek tiedottaa, että tsekkaa huomenna osoitteesta seiska.fi, mitä ihmettä Cheek oikein ilmoitti. Julkis BB:stäkin tuttu Miss XL Johanna Salminen teki viime viikolla radikaalin päätöksen. Johanna nimittäin luopui pitkästä hiustyylistään. Hän kertoi Seiskalle päätyneensä radikaaliin ratkaisuun hiusten pidennysten poiston yhteydessä. Lopputulos on BB-tähden mukaan hieman turhan räväkkä, sillä omasta mielestään hän näyttää aivan mieheltä. Maanantai 7 News on nyt paketissa, mutta lisää viihdeuutisia löydät osoitteesta seiska.fi. Uudet juorut jälleen huomenna. Siihen asti morjesta.